Iki. Pitäisikö me vähän hyntyt yhteen? 3 teiltä ja 3 meiltä, niin sit se on ehdottomasti Heikki Veve. Helmeri ja Bea lähtee varmasti myös. Kyllä mä haluaisin ajatella, että mä voin luottaa Vikiin. Mä vinkkaan sulle silmää jossain vaiheessa, jos ne hyväksyy tän. Kuinka pitkä haluat mennä tässä kisassa? Jos mä saisin Laurin mukaan liittoon, mä otettaisiin Viki tai Helmeri ulos. Koskemattomuuskilpailun on voittanut Kaleton! Onneksi olkaa. Kiitos. Puinen kuori ympärillään katselee ja kuuntelee merta. Munhan kannalta olisi ihan katastrofaal, jos Sanna tai Jone on löytänyt tämän amuletin, koska silloin minä olen pudotuslinjalla suoraan. Koskemattomuusamuletin. Tämä amuletti suojaa sinua, kunnes heimot yhdistyvät. Minä, Shirley ja Heikki pidetään turvassa siihen saakka, että me päästään yhdistymiseen. Aarni, Heimo on puhunut. Mikä sulla on fiilis? No, aika paska. Hämmittääkö sua, että piti valehdella? Onko se mikä eniten? Eihän tässä nyt kauhean hyvät tunnelmat tietysti ole, koska mä olin Aarnille vähän luvannut, että meillä olisi semmoinen pieni liitto, että katsottaisiin vähän toistemme perään ja kerrotaan, jos meidän nimi kuuluu jossain. Ja sitten jouduin pettämään oikein kunnolla heti tähän alkuun, niin musta tuntuu, että mä oon just se kaikista niin pahin ihminen tässä. Että Se on vaan peliä. Joo, ja ehkä tää ei ollut ensimmäinen vale tässä kisassa. Ei välttämättä. Ehkä tottuu, mutta ei se silti tunnu kivaa. Kyllä tämä vahvisti sitä, että meidän liitto toimii siinä mielessä, että me äänestettiin meidän puheiden mukaisesti. Tällä hetkellä mä ainakin luotan tuohon porukkaan ihan 100%. Kyllä mä uskon, että me ollaan nyt vähän vahvempi heimo tämän kokemuksen myötä. Eihän sä olettiin. Niin varmaan yhtenäisempi. Yhtenäisempi. Niin ja kyllä se oli jossain vaiheessa odotettavissa, että mekin tänne heimoneuvostoon päädytään. Torrido on ulospäin hyvin harmoninen ja ihana ja se ihan oikeasti sielultaan ja sydämeltään onkin. Toki tää on peliä ja toki meillä kaikilla on oma strategiamme, jotka on osittain niin kuin yhteisiä. Että kyllä mulla on noiden Shirleyn ja Evelinan kanssa siellä lista, mistä aletaan nakuttelemaan. I'm back, bitches! Oh my god! Tulee yksi täällä, ihanaa! Me ollaan nyt kaksin täällä! Ihanaa, kun Aarne tuli tänne mun seuraksi. Se on niin mukava ja iloinen ja kova puhumaan ja ihanaa. Mä oon todella tyytyväinen.
Me päästään suunnittelemaan kaikkea tuhmaa. Kyllä, tää on aivan ihana paikka. Tää on ihan paratiisisaari. Nyt mulla niinku heräsi niin paljon kilpailujuttu taas kuule. Ai että meillä on niin paljon juoroja kerrottavana. Hyvä. Lähdetäänkö toimeen? Katsotaan. Täällä on tää maja. Eikö se ole ihana? On! Tää on tosi kodikkaan näköinen. Mä oon vähän täällä tuuletellut, kun se vähän kastu. Joo. Kato, mä oon pitänyt kiviä tää silleen, että näitte alla. Yes! Eikö se ole ihana? Tää on tosi symppis. On. Totta kai se tuntuu paskalta kuulla oma nimi, kun Juuso lukee niitä ääniä. Etenkin kun mulle ollaan sanottu toista. Sehän on niinku selkään puukotusta, mutta mä lähdin kilpailuun tietäen mukaan, että tää on raakaa ja petollista ja ilman ruokaa. Ja se sitten osui mun kohdalle vähän aikaisemmin kuin olin toivonut, mutta tämähän on mitä paras tapa antaa pieni payback time, kun pääsee tänne vielä ja saa toisen mahdollisuuden. Joku kiinnostunut näistä vielä lopuista letuista. Tässä on 3. Sä oot selvästi kiinnostunut. Mä oon siis hyvin kiinnostunut. Jos pundit ottaa. YKK, VVQ ja ei halunnut. No niin, me jaetaan ne puoliksi. No eilen tosiaan äänestettiin Aarni ulos ja olihan se aika rankka kokemus kaikilla tavoin, mutta nyt on uusi päivä ja ei enää muistella eilistä. Sitten näiden lettujen voimalla me rakennetaan meille maja. Kiitos. Joo. Käydään voittamassa vähän lisää ruokaa. Joo, käydään. Joo. Mitä te haluaisitte sieltä? Kahvi on hyvä. Nee. Tai oispa kaljaa. Joo. Mut kumpi mieluummin? Kummankaan? Yksi kalja kaikille vai yksi makualusta kaikille? Makualusta. Mä en todellakaan ole vieläkään tottunut tähän viidakkonukkumiseen, mutta mä oon hyväksynyt sen. Se tulee sattumaan joka yö. Joka yö löytää uusia kohtia, mihin sattuu. Ja sitten siinä saa semmosia jonkun pituisia pätkiä, jonka aikana saa sitten unta. Me purettiin koko meidän tää laavu, koska nyt me todettiin, että se on aika huono. Me ei varmaan yhtään yötä nukuttu siinä hyvin, niin me saatiin vähän Vikiltä vinkkejä, että oli puolittanut niitä bambuja sinne pohjalle, niin me tehtiin nyt sit samaa. Ja sitten tulee aika smoothkin nyt. Mä luulen joo. Saadaan unipulmatason sänky. Kyllä, tempurapaatialla. Toivon, että ensi yönä saatais nukkua niin kuin jossain muussa asennossa kuin selällään. Se on vähän tänne pisaroita. Niin tulee. Tuossa tulee pieni kuuro. Mä oon kohta kuuro. Sama. Mä jotenkin viihdyn tosi hyvin meidän heimon kanssa ja meillä on hyvä yhteishenki. Ja mulla on tällä hetkellä toivottavasti ei turhaan aika semmoinen turvallinen olo. Että kaikki tää tekee, että mulla on aika hyvä fiilis. Se menee pilalle. Ei sulla ole niin pieni peppu kuin sä luulet. Let's go! Se yrittää saada vaan meitä kolikoita. Se yrittää, että heitellään niitä kolikoita sille. Mitä sulla on tuolla taskussa, herää kysymys? Kiliseekö? No mun perse silikoni on vähän valunut täällä. Mun strategia selviytyessä on, no ensinnäkin koitan olla kiva kaikille niin kuin yleensäkin elämässä. Ja toinen strategia, mikä mulla on ollut, on se, että mä en halua ehkä paljastaa kaikkia mun taitoja vielä tässä vaiheessa, että jengi kokisi mua liian isona uhkana. Mähän leikin sinisilmäisempää jopa kuin mitä mä olen. No tänään heimossa on semmonen kohtuu väsynyt tunnelma kaikki osat, ihan energit ihan nollissa. Mulla ei enää nää pyhä kolminaisuus oikein uppoa, eli riisi, banaani, jauhot. Nyt on niinku ihan 5% akku jäljellä. Nyt on niinku virran säästötila päällä. On mullakin ollut kyllä ajatukset tosi paljon tänään kotona. Joo. Siellä on koira ja... Koirat ja Eve ja... Mikä on eka asia, mitä sä aiot sanoa, kun sä menet kotiin? Ei mun tarvitse sanoa mitään, mä vaan alan. Se on kyllä totta, joo. Jos tämmönen meno jatkuu, niin mä luultavasti kuidun pois.
Mä yritän nyt vähän säästellä. Meillä on kumminkin skabatulos tänään. Jos siitä saisi vaikka jotain herkkuja tai jotain vähän suklaakakkua tai jotain. Että vois vähän energiaa tähänkin masinaan. Niin vois taas alkaa sit pläänäilee jotain muiden päämenoiksi ja Dani Käärmeen selviämiseksi. Dani avasi tällaisen keskustelun, että se haluaisi äänestää Viki sut veke. Ai joo. Joo. Okei. Toivottavasti se ei teille käynyt. Ei mä otin että joo. Mutta tossa, kun me ollaan aikaisemmin vähän puhuttu sitä, että jos me äänestettäisiin niinku Dani veke, niin me voitaisiin vähän lähteä siihen niinku messiin. Ja Dani äänestäisi sit sua, mutta äänestetäänkin Dani veke. Joo. Selvä. Ja nyt vaan pitää miettiä tosiaan se, että miten me saataisiin se kolikko sieltä sitten, jos nyt joudutaan häätöäänestykseen. Mutta todennäköisesti voisi koittaa sitä, että sanotaan, että jätetään kaikki kolikot saarelle. Sitten Dani on silleen, että okei, näin me saadaan Vikin kolikko, mutta sitten me äänestetäänkin Dani ulos ja me saadaan Danin kolikko. Tuolla tulee muuten Vekka. Se tulee tänne, mä veikkaan. Ai että. Saisinko mä kaikki? Itse, että tuntuu hyvältä tää sade. Tuntuu hyvältä tää sade. Ei, mikä päivä. Tulee vaan kylmä, ei muakaan vesi haittaa, mutta nyt on vähän viileä. Mutta eikö se tunnelmallista? Me voidaan täällä polttaa kynttilää, sateensuojasta ja lukea kirjaa. Tää on aika hirveetä. Tervetuloa palkintokilpailuun, heimot. Kiitos! Kaleton, niin kuin huomaatte, Torrido on äänestänyt Aarnin ulos. Tämän päivän kisassa te pääsette kahlaamaan mereen ja luvassa on kiipeilyä ja tasapainoa vaativia tehtäviä. Helmeri, miltä kuulostaa ketteryyttä vaativa kilpailu? Kuulostaa oikein hyvältä. Sopii meikäläiselle. Mites Paul, mitä sä luulet, että pärjät sä Helmerille ketteryydessä? Ihan varmasti. Ja toi kiipeily kuulosti kans hyvältä. Kyllä mä siellä koto-Suomessa aika paljon sitä harrastan. Shirley, millaista välipalaa sä oot kaivannut siellä teidän leirissä? No ehkä tänään päällimmäisenä niin me ollaan puhuttu kaljasta. Nyt jo. Nyt jo. Ja kahvi myös kiinnostelis. Kyllä. Mut sitten myös juustokakku. Se olisi kans kova. Miten Evelina, mikä sulle maistuisi tämmöisenä kuumana ja aurinkoisena päivänä? Kyllähän tälleen kuumana päivänä, kun jäätelö esimerkiksi maistuisi tosi hyvälle. Hyviä haaveita teillä ainakin on siellä. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kisataan? Aika herkullisen näköinen hedelmäkori. Siellä on jos jotakin vesimelonia, mangoa, ananasta. Ai. Ja kaikki aivan tuoreita. Katsotaan, kumpi heimo pääsee herkuttelemaan näillä hedelmillä. Kilpailu on nimeltään Vetten päällä ja säännöt on seuraavat. Joukkueen tehtävänä on kuljettaa 2 kilpailijaa meressä sijaitsevalta tasolta toiselle. Kuljetus tapahtuu 2 jalustan avulla ja mikäli kilpailija tipahtaa veteen, on tehtävä aloitettava alusta. Onnistuneen suorituksen jälkeen koko joukkue nousee tasolle, ylittää puomin ja ui meressä sijaitsevan pylvään luo. Voittajajoukkue on se, joka onnistuu ensimmäisenä nousemaan vedestä pylvään varaan. Onko säännöt ymmärretty? Yeah! Hyvä. Tämäkin kilpailu käydään tasalukuisin joukkueen, joten Torrido, 1 teistä ei osallistu. Kuka teistä ei osallistu päivän kisaan? Eija. Selvä, sä oot ulkona.
Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. Viki sieltä vinkkas mulle silmää ja se oli sitten merkki siitä, että meillä voisi olla sitten mahdollisesti tämmöinen vähän isompi liitto. Eli jos siinä olisi minä, Viki, Bea, Helmeri, Heikki ja Eve. On aika aloittaa kilpailu. Torrido, ootte sitten valmiina? Joo! Kaleton, ootte sitten valmiina? Joo! Kilpailu alkaa nyt! Ja sitten lähdetään liikenteeseen. Tehtävänä siis kuljettaa 2 joukkueen jäsentä tasolta toiselle. Torridon puolella Eveliina ja Shirley on valittu sinne ylittäjiksi ja muut pitelevät sitten jalustoja pystyssä. Kaletonin puolella Tuuli ja Bea puolestaan ylittäjinä tässä ja miehet pitävät jalustoja pystyssä. Siellä pysytään hienosti. Molemmat heimot tekevät tarkkaa työtä. Oi, Eveliina ottaa aika pitkä askeleen sinne ja pysyy kuitenkin vielä siellä päällä. Jos kilpailija putoaa, niin on palattava alkuun. Torrido on hieman edellä tässä kohtaa. Siellä edetään vähän nopeammin ja jalustojen väli on hieman leveämpi koko ajan. Eveliina on kohta kuljetettu toiselle tasolle. Joko nyt päästään sieltä hyppäämään perille. Katsotaan mitä Eveliina tekee. Astuu sinne. Se näin Eveliina on perillä siellä ensimmäisenä. Hyvä meidän jengi! Pylväänpitelijät palaavat nopeasti alkuun. Seuraavaksi pitäisi saada Shirley kuljetettua sinne Eveliinan kaveriksi. Kaletonin puolella Tuuli etenee kohti tasoa. Siellä tarvitaan vielä muutama askelma. Nyt pitää Kaletonin pistää vähän vauhtia peliin, jos aikovat pysyä Torridon matkassa. Nyt siellä vähän jalusta heiluu keltaisten puolella, mutta niin vain Shirley pysyy pystyssä. Tuuli lähestyy tasoa. Vielä muutama askel punaisten puolella ja sitten pääsee Bea vauhti, joka odottelee kärsimättömänä omaa vuoroaan. Nyt katsotaan minkälainen loikka siellä otetaan. Se olisi tietysti katastrofaalista tipahtaa tässä vaiheessa ja aloittaa homma alusta. Ja näin Tuuli pääsee myöskin tasolle. Torridolla on pienoinen johtoasema tässä, mutta nyt jos Kaleton lyö vähän vaihdetta silmään, niin homma tasoittuu. Molemmat joukkueet ovat hienosti pitäneet omat kilpailijansa ilmassa. Kukaan ei ole vielä tipahtanut. Ei ole edes ollut lähellä. Bea totuttelee tässä kohtaa siihen, että miltä tuntuu seistä siellä jalustan päällä kuin patsas hievahtamatta. Torrido on edennyt Shirleyn kanssa selvästi hieman hitaammin ja nyt näyttää siltä, että Kaleton on tulossa sieltä rinnalle. Hyvin tasainen kilpailu tästä on sukeutumassa. Kaletonin puolella saumatonta yhteistyötä jalustojen kanssa. Shirley lähestyy jo heidän tasoaan tuolla, jossa Eveliina kuumeisesti odottelee, että saisi koko heimon sinne. Kaleton etenee selvästi rivakampaa vauhtia tässä kohtaa, vaikka askeleet ovatkin maltillisia. Siellä laitetaan jalusta viimeiselle paikalle keltaisten puolella. Joko Shirley pääsee siirtymään sinne tasolle. Ja näin Shirley on perillä. Sitten koko joukkueen on noustava sinne tasolle. Seuraavaksi joukkueen tulee ylittää puomi. Jos puomilta tipahtaa, niin on palattava takaisin tasolle, josta he lähtivät liikenteeseen. Ensimmäisenä Eveliina. Siellä mennään kuin balleriina yli. Myös Kaleton onnistuu. Bea on siellä tasolla. Nyt lähtee kirivaide käyntiin. Punaiset nousevat myös tasolle. Sanna selvittää puomin keltaisten puolella. Paul siellä seuraavana. Ja ei ongelmia. Dani on ylhäällä ja näin pääsee Tuuli sitten liikenteeseen. Nyt tarvitaan vauhtia punaisten puolelle. He ovat aivan siinä peesissä tulossa. Jon on ylittänyt jo puomin keltaisten puolella. Shirley menee hyvin rauhallisesti siinä. Keskittyy, ettei vaan lipsaada tässä kohtaa. Punaisten puolella Bea on yli. Ai, Viki tipahtaa. Vikin on noustava ylös, mutta siellä on vielä kilpailijoita jäljellä. Lauri hakee myös tasapainoa. Ai, pysyykö Laurilla tasapaino? Hirveää heilumista ja tipahtaa.
Keltaiset etenevät, kaikki ovat päässeet puomista yli. Nyt pitää enää kiivetä sitten pylvääseen roikkumaan. Pääsevätkö kaikki sinne? Kaikkien varpaat pitää olla siellä alimman köyden yläpuolella. Siellä on vähän vaikeuksia, siellä autetaan kaveria. Sanna ja Heikki ovat vielä siellä odottelemassa. Myös punaisten puolella Kaleton on selvittänyt puomia ja lähtee kirimään. Saadaanko sinne kaikki kyytiin? Onko siellä kaikki? Ja Torrido voittaa! Tiukka kilpailu! Tiukka kilpailu, jonka keltaiset vievät ja punaisia harmittaa. Se oli lähellä. Kilpailu on päättynyt. Tarvitsette taas melkoisen jännitysnäytelmän. Tällä kertaa keltainen joukkue ei tehnyt radalla yhtäkään virhettä, joten kilpailun on voittanut Torrido. Te voitte tulla hakemaan palkinnon täältä. Onneksi olkoon. Torrido, te pääsette nauttimaan hedelmistä ja voitte nyt molemmat heimot palata takaisin leireihinne. Me nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Kiitos. Ihan mahtava fiilis oli kyllä päästä taas voiton tunnelmaan ja kyllä en mä tiedä, musta tuntuu, että meillä on vaan niinku jotenkin loistava tiimihenki noissa kisoissa. Että meillä on niinku todella hyvää kommunikaatiota ja myöskin strategiset vedot siihen, että kuka tekee mitäkin ja se onnistui ihan hyvin. Miten oisko mangoa? Kaikkea. Tuotko mandariinit niin kuin nyt? Joo. Oli kyllä nyt ihan paras. Ai jumala. Jep. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä olisin niin onnellinen siitä, että mä saan pari palaa mandariinia. Siis se maistui siis taivaalliselta. Skoolataan. Hei skool! Onnea voitosta! Onnea voitosta! Vähän. Oli kyllä tiukkas kapa. Ei me mitään vesimelonetta ole. Meillä on Syö riisiä. Me ollaan Team Riisi Gang. Kyllä. Ja huomenna sitten tärkeässä kapassa voittamaan. Just näin. Näin se on. Yeah. Tällä hetkellä niin kuin omassa liitossa ei ole oikeastaan muutoksia tapahtunut, eli meillä on aika vahva nelikko tällä hetkellä vielä, eli Viki, Bea ja Lauri. Mä vinkkasin Shirleylle silmään. Joo. Se ääni nyökkäsi hyväksyvästi takaisinpäin. Joo. Done deal. Homma kunnossa, joo. Pikkasen on tullut Vikin avustuksella tuolta toisesta leiristä vähän, että siellä voisi olla niin kuin Heikki, Shirley ja Eve kiinnostuneita lähteä sitten, kun ollaan yhdistytty, niin siitä eteenpäin. Jos meitä kuusikko jatkaisi, niin Lauri pitäisi jollain tapaa saada pelattua pois, mikä on tosi inhottava ajatus, koska itse pidän Laurista todella paljon. Hyvin juttu lentää, meillä toimii tosi hyvin kemiat, mutta toivottavasti nyt hirveästi ei tarvitsisi selkään puukottaa. Tää on tosi hienon näköinen. Hei, mä oon ihan ylpeä teistä. Mitä mieltä te olette siitä, että me ollaan 10 minuuttia kotona ja kaikki käyttää teidän hienoa rakennussysteemiä pyyhkitäminen? Ennen kuin se olisi valmis. Se on hyvä, koska mä arvas, me ollaan onnistuttu. Siinä on munkin paita. Monikäyttöinen. No mun liittotilanne on tällä hetkellä se, että mä oon niinku ensimmäisestä päivästä saakka sydämellä valinnut liittoutua Eveliinan kanssa. Ja meillä on semmonen niinku pinky promise, että me viedään tää toistemme kanssa finaaliin ja mennään loppuun saakka ja kerrotaan toisillemme kaikki. Ja mulla on häneen niinku täys 100% luotto. Se on tosi siistiä, että meillä on tavallaan toisemme, että me voidaan oikeasti puhua niinku näistä kaikista jutuista, koska ei tarvi olla niin yksin tän jotenkin kokemuksen kanssa. Niin. Kun muuten olisi semmoinen ihan vainoharhainen, että Niin, kuka kaikki. tahansa, Niin, joka heimonen olisi tossa, että apua nyt kaikki äänestää mua. niin, jep.
Mehän keskusteltiin itse asiassa silloin ihan ekan päivän, kun me tultiin tänne saarelle. Ja Paulilla oli heti semmoinen ajatus niin kuin meidän kahden ydinliitosta. Ja sittenhän mä tosiaan yllätyin silloin aika paljon siitä Paulin ehdotuksesta. Ja mulla heräsi epäily, että heillä on kyllä Jonjonin kanssa ihan varmasti joku ydinliitto, että jos he on kerran niin kuin ystäviä. Tää on niinku täysin semmoinen sydämen ja semmoinen energiatason päätös. Kyllä. Mä vaan niinku tiesin, että suhun voi luottaa. Niinku... Nyt mä itse asiassa on niinku ihan varma, että Paul oikeasti ajattelee, että me ollaan ydinliitossa. Ja nyt mulla on ihan sikahuono fiilis siitä. Mä oon nyt sopinut käytännössä 2 ihmisen kanssa ihan semmoisen niinku ydinliiton. Mikä sulla on meininkin Shirleyn kanssa? Te hengaatte aika paljon. No joo, siis kyllähän me tytöt tuolla paljon hengataan, käydään yhdessä pissalla ja nyt jos mun pitäisi niinku pystyä ajattelemaan nyt täysin vaan kylmällä järjellä. Että jos mä haluan päästä tässä pelissä pitkälle ja jopa voittaa tämän kisan, niin tämähän on ihan mahtava tilanne. Että mun täytyy vaan niinku olla se, että tää on tosi hyvä. Mutta sitten tässä tulee niinku myös sellaiset niinku oikeasti sydän ja tunteet peliin. Että sitten silleen Paul on ihan supermukava ihminen ja mä niinku oikeassa elämässä en ikinä voisi valehdella. No se ydinliittoista mä en ole kuullut siitä mitään nyt tässä viimeisiin pariin päivään. Niinku ei me ole tavallaan sitä niinku sillain vahvistettu. Sitten me ollaan myös aika kova joukkueena, että tavallaan meillä olisi varaa just pudottaakin yksi kova pelaaja pois. Mistä on ruvennut vähän miettimään. Jep. Niin oot sä nyt niinku... No mä alan olla täysin sillä kannalla, että Joni on... Joo. Mä olisin kyllä iloinen, jos me saatais pudotettua Jonion seuraavaksi. Mun mielestä meillä on nyt vahva joukkue ja me pystyttäisiin kestämään se, että me pudotettaisiin Jonion, niin mä haluan mieluummin pudottaa Jonionin ennen kuin Jonion pudottaa mut. Meillä on pullopostyy! Tekis mieli avaa kyllä. I know. Postia ihmiseen. Posti. Vihje. Kovan kuoren kätkössä piilee kultainen kivi. Varomaton pistää kätensä väärään paikkaan. Luultavasti koskemattomuusamuletti olisi kyseessä ja se olisi aika kova voittaa, koska mä oon tänään taas pikkasen varmempi siinä, että mä oon bustannut mun Viki ulos leikin kanssa ja oon olen heikoilla jäillä tässä. Sano ihan suoraan, että mulla on idea, joten mä juoksin. Mä olin tosi innoissani, kun tuli toi tieto tosta koskemattomuusamuletista, koska mun pelin kannalta se olisi tosi tärkeä juttu, että musta tuntuu, että mun pää on koko ajan sillai pikkasen pölkyllä, niin se kyllä ehdottomasti toisi turvaa mun pelille ja voisi auttaa mua siinä, että pääsisin tonne yksilökisoihin saakka. Katsoitko tästä iso, tossa on tommonen iso puu. Mä katoin sieltä, joo. Me itse asiassa yhdessä Helmerin kanssa koluttiin pari sellaista tosi isoa puuta läpi, mutta se nyt ei kuitenkaan ollut kummassakaan niissä. Kova kuori. Kultainen kuoren alla. Jos Lauri pelkää mua, Niin siis pitää novellaan. mutta se ei ole sanonut mitään, että mä haluaisin mut ulos. Kyllä mä vähän miettii. Siis ketkä Lauri? Lauri Tuuli ja kuka? Okei. Hyvä just, että jos mä oon tuolla puolella ja pidän sen silleen, mä tiedän, että jos tarvii ikinä käyttää kollikoit sulle tai jotain, Joo. niin siitä lähtee joku muu. Joo. No niin. Ei oo. Lauri on semmonen myyntimies, niin sitä ei ihan välttämättä kaikkia puheita kannata uskoa, niin pitää olla ehkä ihan pikkusen Laurikin kanssa varovan. Mun motiivi kertoa Vikillä näistä jutuista, esimerkiksi Laurista ja muusta, on varmaan sit vaan saada enemmän luottoa Vikin suunnalta, että näin asiat on, koska mä luulen, että nyt mä oon valinnut mun puolen ja mun pitää pysyä siinä. Sen takia musta on parempi just, että kertoo tällaiset pienetkin asiat, että se luottamus pysyy. Meillä on aamupala. Yes. Jee! Nyt on ainakin tuoretta kalaa. No joo.
Niin tuoretta kuin voi. Mun mielestä mulla on pelillisesti hommat ihan hyvin paketissa tällä hetkellä ja meillä on tosiaan hyvä vahva 5 hengen liitto, mutta toi heimoneuvosto toi realismiksi sen, että ihmiset pelaa tätä peliä ja kaikilla on se oma lehmä kuitenkin siellä ojassa ja sit täytyy ehkä kuitenkin kelaa niin kuin vielä enemmän heidän kautta tätä peliä, että mistä on hyötyä just tolle tyypille ja mistä on hyötyä tolle tyypille ja sitä kautta alkaa niin kuin vielä enemmän miettimään tätä. Mä nyt sanon tämän tosi luottamuksella vaan sulle, ei puhuta edes tosta meidän porukan kesken. Niin pahalta kuin se tuntuukin sanoa, mutta kun Paul on niin hyvä pelaaja. Se on ihan sairaan hyvä. Niin, se on ihan sairaan hyvä tosi monessa asiassa. Se on fiksu ja kaikkea. Se on sairaan kiva. Niin. Mä ajattelen, että hän on tosi vahva pelaaja ja tosi samankaltainen pelaaja kuin minä monilta osin. Niin hän on jollain tapaa myös uhka mulle, joten mun pitää ottaa se huomioon. Mä itse ajattelen, että se ei ole niin vahva liitto kuin esimerkiksi mun ja Shirleyn liitto. Oot sä edelleen sitä mieltä, että tää meidän kahden on se niinku kore? Joo, ja sitten meidän niinku 5 ehdottomasti. Siis niin kyllä. 5, mutta siis onks meidän kahden on edelleen se pitää se kättepäällä, mikä oli silloin ihan alussa. Joo, se pitää. Se pitää. Joo. Jonjon ajattelee, että mulla ja hänellä on tällainen niin kuin pääliitto. Musta tuntuu, että mä vaan leikin siinä mukana ja annan sen ajatella, että kaikki on ok. Kai se vähän kuuluu pelihenkeen, että pitää vähän kaunistella totuutta. Joni on sanonut tänään, että hän nyt kertoo mulle jonkun ison salaisuuden, että hän on nyt pohtinut, että Paul on tosi kova kilpailija ja että tosi kova pelaamaan. Ja että Paulista pitäisi päästä jossain vaiheessa eroon. Paulhan just selittää mulle tätä samaa. Niin. Että se ajattelee, että me oltaisiin sen kanssa ydinliitossa. Niin. Ja se on myös silleen, että Joni on pois. Pyrin pitää Paulin puolia mahdollisimman pitkälle. Koska mä en voi tietää, että jos Shirleylle tai Heikillekin kävisi jotain yllättävää tässä pelissä. Kyllä mä ehkä luottaisin Pauliin kuitenkin. Ja koska mä tykkään niin. Paulista ja musta se on aivan ihana. Niin sit jotenkin... Ei Joni, niin siis onhan sekin hyvä tyyppi, mutta joku siinä vaan mun intuitio sanoo, että siinä on jotain, mihin ei voi luottaa. Periaatteessa mulla on 3 todella hyvää kumppania nyt tässä pelissä tällä hetkellä ja pää kylmänä nyt vaan eteenpäin. Tonne nyt viittis jokaiseen koloon kättä tosiaan ihan tunkee ennen kuin näkee, että... Niin, siellä on niitä varomattoman hommia. Eikö se nyt vaan osu silmään vai eikö se ole täällä? Vieläkö jäi? Kyllä se vielä tulee vastaan, mutta... Nyt tulee vastaan. Sitä varten pitää olla ovelompi kuin se. Olkoon olet löytänyt koskemattomuus amuletin pelaa amuletti suojaa sinua, kunnes heimo fyysistä. Koskemattomuus astuu voimaan, kun amuletin esittää ennen heimoneuvoston äänten lukua. Voit käyttää amuletin itse tai luovuttaa sen toiselle. No mä todennäköisesti kerron tosta amuletista kaikille sen takia, ettei jengi sit koko yötä pyöri tuolla metikössä ja kuluta itseä ja rasita voimia ja näin edespäin. Ja on se vähän myös semmonen voimannäyttö, että jos siellä joku aikoo jotain mun selän takana kikkailla, niin ei välttämättä kannata, että multa nyt löytyy toi sitten. No minä sen löysin. Näin sulla. Ai minä löysin. Onko näin? Oikeesti. Afromies. Ai. Näytä. Se on tuolla hatussa. Äingä nappasi. Jemmannu sinne. Tää lähtee. Toivottavasti ei tarvitse käyttää. Niin. Fuck. Nyt mun kuilu pienenee ja mä en tiedä mitä mä rottailen itteni ulos tästä keissistä muutoin kuin, että meidän pitää voittaa kaikki seuraavat pudotuskapat, jotta mä en lennä täältä saarelta Huitsin Nevada. En pysty tänne sen takia, koska tänään on skava. Jos me hävitään se, niin ihan varmuuden vuoksi mä mun kolikon sulle. Koska jos mut tiputetaan tänään, sitten ootte käytännössä sinä ja Lauri vastaan muut. Ota kolikko. Nauti lifeista.
Mä en piilotan. Mulla on nyt tosiaan siis mun oma kolikko ja Danin kolikko ja mä uskon, että tää tulee jossakin vaiheessa tarpeeseen ja tää on hyvä, että me pidetään se vaan meidän tietona, ettei missään nimessä lähetä jakaa tätä tietoa muille. Kukaan ei tiedä sitä, että Dani on antanut mulle tän. Tervetuloa heimot. Kaleton, saisinko takaisin koskemattomuuspatsaa? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Mutta ennen kuin kisataan, niin heimojen vanhimmat, ottakaa heimolippunne ja siirtykää tänne toiselle puolelle. On tullut aika sekoittaa heimot. Lauri ja Eija, te olette nyt heimojenne kapteenit ja teillä on valta valita siihen heimoon jäsenet. Te saatte keskustella valinnoista uusien jäsenien kanssa, mutta jos te ette pääse yhteisymmärrykseen, niin silloin teidän sana on laki. Onko tämä ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Lauri, sä saat aloittaa, koska Kaletonissa on vähemmän kilpailijoita. Valitse yksi nainen Torridon puolelta. Mä valitsen Even. Eija, sun vuoro. Valitse yksi mies Kaletonin puolelta. Helmeri. Lauri, nyt sä pääset valitsemaan miehen Torridon puolelta. Mä voisin kyllä ottaa ihan kenet tahansa sieltä, mutta ota Heikki. Selvä. Heikki siirtyy sinne. Punaisten puolelle. Terve. Sitten Eija, valitse mies Kaletonin puolelta. Viki. Se tuli kuin tyki suusta. Viki siirtyy keltaiseen joukkueeseen. Lauri, nyt sä pääset valitsemaan naisen omasta joukkueesta. Otetaan Tuuli. Selvä. Lauri valitsee Tuulin joukkueeseen. Eija, sä pääset valitsemaan naisen omasta heimosta. Valitsen Shirley. Selvä. Shirley siirtyy sinne. Muutama kilpailija vielä jäljellä. Lauri, mä vähän helpotan sun valintaa, nimittäin seuraavaksi sun pitää valita nainen Torridon puolelta. Aivan mahtavaa. Tervetuloa, Sanna. Sanna siirtyy sinne Laurin luotsaamaan heimoon. Eija, sulle on myös tarjolla helppo tehtävä, nimittäin valitse nainen Kaletonin puolelta. Tervetuloa, Beija. Lauri, sä nappaat seuraavaksi miehen omasta heimosta. Omasta heimosta Dani, come on! Yeah! Ja näin kaikkien yllätykseksi Dani siirtyy sinne. Laurin viereen. 2 kilpailijaa enää jäljellä, Pauli ja Jonjon. Eija, sä pääset valitsemaan näistä herroista toisen sun heimo. Tamme Paul. Paul on Eijan valinta. Jonjon, sä jäit viimeiseksi. Näin on. Tällä kertaa me jatketaan kilpailua tasalukuisin joukkueen, eli yhden henkilön matka päättyy tälle areenalle. Mutta ootko se Jonjon sinä vai joku muu, niin se selviää kaksintaistelussa. Kaikista. Jonjon, sä saat valita tuolta kenet tahansa miehen, jonka paikan sä haluat ottaa ja haastaa hänet kaksintaisteluun. Vinkkinä voin kertoa, että tulevassa taistelussa ei ratkaise voima,
vaan siinä tullaan tarvitsemaan hyvää hermojen hallintaa ja sorminäppäryyttä. Jonion, kenet sä haastat? Mä valitsen Danin. Selvä. Dani ja Jonion, teidän välillä käydään kaksintaistelu, jonka päätteeksi hävinneen matka selviytyessä on lopullisesti ohi. Aika hullu meininki kyllä. Mä nyt satun jäämään viimeiseksi ja nyt sitten homma on nyt tästä kiinni. Mä olin turvassa, mut sit mä en oo enää turvassa. Mä en haluu. Hyvät herrat, on aika aloittaa kilpailu paikasta Kaletonin heimossa. Kaksintaistelu on nimeltään kuoleman kosketus ja säännöt on seuraavat. Kilpailijat vetävät vuorotellen yhden puupalikan tornista ja asettavat sen rakennelman päälle. Oma vuoron katsotaan alkavan siitä, kun kilpailijan käsi koskettaa tornia. Se kilpailija, jonka vuorolla torni kaatuu, on hävinnyt peli. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Arvotaan aloittaja. Se kumpi saa valkoisen korallin pääsee starttaamaan kisan. Mun oikein vai vasen? Eli tämä. Yes. Musta, Jonionille valkoinen, eli sä aloitat. Kaksintaistelu alkaa nyt. Tehtävänä siis vetää yksi puupalikka kerralla ja käsi siinä Jonionilla ainakin tärisee, eikä ihme, koska tämä on kuolemanpeli selviytyjät matkan kannalta. Sinne menee ensimmäinen näin. Ja Dani näki jo siellä valmiiksi, että siellä on yksi palikka löysälle ja saa helposti laitettua seuraavan sinne päälle. Mistä Jonion lähtee etsimään seuraavaa? Kilpailijat voivat valita minkä palan tahansa. Ei ole väliä, onko se musta vai valkoinen. Jonion löytää sieltä irtonaisen palikan, vai löytääkö sittenkään löytää? Danin vuoro. Kilpailijat saavat kokeilla, mistä sieltä löytyisi irtonainen palanen. Sieltä löytyy palan. Löytyykö sieltä sittenkin parempi palanen? Löytyy. Jonion katselee tarkkaan, mikä pala sieltä liikkuu. Siinä vaiheessa, kun torniin kosketaan, niin vuoro siirtyy sille kilpailijalle. Saako Jonion sieltä palan ulos? Saa. Ja näin lähdetään rakentamaan seuraavaa kerrosta. Danin vuoro. Panoksena paikka selviytyjät kilpailussa. Kumman matka jatkuu. Dani löytää sieltä seuraavan palikan. Se kilpailija, kumman vuorolla torni kaatuu, on hävinnyt pelin. Jonion nappaa sieltä alhaalta ehkäpä yhden perustuspalikan. Ja Dani löytää seuraavan. Palikat ovat keskenään hieman eri mittaisia ja se luonnollisesti vähän hankaloittaa tätä tehtävää. Vaikuttaa siltä, että nämä miehet ovat pelanneet tätä peliä ennenkin. Hyvin sujuu ainakin vielä tässä vaiheessa. Nyt on vähän tiukanoloinen palikka. Miten käy? Miten käy? Käsi tärisee Jonionilla, mutta hän ottaa riskin ja se kannattaa. Kyllä, torni pysyy edelleen pystyssä. Piinaava jännittävä kilpailu. Dani lähtee sinne rohkeasti alimpaan kerrokseen. Reuna palaa kaivetaan sieltä. Onko se palikka, joka piteleekin tornia pystyssä? Ja näin Dani onnistuu. Saa kaivettua sieltä pohjalta palikan. Näin Jonion löytää sieltä liikkuvan palasen. Lähteekö se sieltä? Ja lähtee, kyllä. Jonion onnistuu, vaikka käsi hieman tärisee. Se on Danin vuoro. Mistä lähdetään hakemaan seuraavaa? Oi, siinä oli tiukanoloinen, mutta sitä ei Dani lähde sieltä repimään väkisin irti. Dani on koskettanut tornia, joten nyt ollaan hänen vuorollaan. Jos torni kaatuu, Dani on hävinnyt peli ja nyt se heiluu se torni. Löytyykö sieltä vielä joku pala, jonka saa irti?
Sieltä reunasta löytyy, mutta lähteekö se? Kyllä se sieltä taitaa lähteä, mutta pysyykö torni pystyssä? Se on sitten asia erikseen. Nyt täytyy ottaa riskiä ja napata se palikka sieltä. Ja näin, kyllä! Torni pysyy pystyssä. Nyt on Jonjonilla siinä jo sitten aika paljon pähkäiltävää. Vieläkö sieltä löytyy joku palikka, mikä lähtee helposti liikenteeseen? Tässä vaiheessa kilpailua voidaan olla jo siinä tilanteessa, että pitää ottaa vähän riskejä. Lähteekö se keskipalikka liikenteeseen? Ei ilmeisesti lähde. Hikeä pukkaa jo otsalle, eikä enää ainoastaan tästä kuumuudesta johtuen. Jonjonin pitäisi nyt löytää sieltä palikka, jonka hän saa irti. Nyt näyttää jo sieltä. Jonjon löytääkin yhden palikan, joka oli käytännössä aivan irti. Tuntuu varmasti hyvältä. Nyt on Danilla kova paikka. Dani on katsellut tornia tuossa Jonjonin suorituksen aikana. Ai, siellä on palikka, joka on irti. Nyt katsotaan, pysyykö torni kuitenkaan pystyssä. Se on sieltä nyt otettava, kun sitä on lähdetty nykimään. Ai, ja torni kaatuu! Näin siinä käy, näin siinä käy. Dani on hävinnyt 2 taistelua. Jonjon, sä oot voittanut kilpailu, joten sä voit nyt siirtyä Kaleton heimoon. Tervetuloa. Hei! Dani, sä hävisit, joten sun matka kilpailussa päättyy tähän. Ole hyvä ja luovuta huivisi. Dani, sinä olet 4. kilpailija, joka joutuu jättämään selviytyöt Suomi-kilpailuun. Sinun on nyt poistuttava. Semi kaikille. Kaleton ja Torrido, te jatkatte nyt kilpailua uusilla kokoonpanoilla. Mulla on täällä uudet huivit niille, jotka on vaihtaneet heimoa. Hyvältä näyttää. Nyt on aika kilpailla koskemattomuudesta. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään jättiläispalapeli ja säännöt on seuraavat. Joukkueen tehtävänä on siirtää jättimäinen palapelin pala radan toiseen päähän. Aluksi heimon tulee kuljettaa pala puusokkeloiden läpi ja sen jälkeen kammeta se esteiden yli. Viimeisessä vaiheessa pala asetetaan kehikkoon ja liuutetaan ulos muita palasia siirtämällä. Voittajajoukkueen se, joka onnistuu tehtävässä ensimmäisenä. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Ja muistakaa, heimo, joka häviää koskemattomuuskilpailun, joutuu heimoneuvostoon, jossa äänestetään ulos yksi heimon jäsenistä. Nyt valmistautukaa, kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu koskemattomuudesta. Onko Torrido valmis? Joo! Onko Kaleton valmis? Joo! Hyvä! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen uusilla kokoonpanoilla. Tehtävänä on siis kuljettaa valtavan kokoinen palapelin palanen tämän esteradan läpi. Ensimmäiseksi palanen on saatava puusokkeloiden läpi. Siellä edetään aika tasatahtia. Tässä osuudessa vaaditaan voimaa, mutta toki myös hyviä hoksuttimia, että tajuaa, mistä se palanen kannattaa oikein tuoda. No niin, heimot, kaikki peliin, kaikki peliin! Torrido johtaa muutaman metrin. Kaleton hieman jäljessä. Onko siellä pala juvissa? Ei pitäisi jäädä ainakaan voimasta kiinni, mutta Torridolla tuntuu olevan vähän parempi tekniikka tässä kohtaa. He tulevat jo toista sokkelosta läpi. Nyt pitää Kaletonin kiriä ja sieltä lähdetään. Kaleton tulee hyvää vauhtia sieltä. Torrido sukeltaa ulos sieltä puusokkelosta ja siirtyy esteiden pariin.
Siellä ohjeistetaan väärin ja meinataan mennä ihan väärältä puolelta. Kaleton on ottanut täällä nyt Torridoa kiinni. Hengittää niskaan koko ajan. Koskemattomuuskilpailu käynnissä ja heimot rynnistävät esteiden läpi. Tämä ei ole missään nimessä helppo tehtävä tässä kuumuudessa. Torrido tulee Palasen kanssa, mutta niin tulee myöskin Kaleton. Molemmat siirtyvät tänne kehikolle lähes samaan aikaan. Torridon Palanen on paikoillaan. Palanen tulee liuuttaa ulos suuaukosta. Muita palasia saa siis liuutella ihan mielin ja määrin. Tässä pitää löytää se oikea reitti tuolle valtavalle palaselle. Torrido tekee kovasti töitä, niin myös Kaleton. Palaset liikkuvat kovaa vauhtia. Paul ja Helmeri ottavat selvästi roolia. Punaisten puolella Sanna ohjeistaa, siellä Evelina meinaa jo lentää nenälleen. Miten tässä käy? Tiukka kamppailu käynnissä. Kumpi heimo joutuu heimoneuvostaan? Kumpikaan ei varmasti halua tätä hävitä. Ensimmäinen koitos uusien kokoonpanojen kanssa. Katsotaan kumpi heimo onnistuu saamaan sieltä. Palase esille ja Vikikin kaatuu sinne pitkin pituuttaa. Hirvittävä tohina käynnissä molemmissa heimoissa. Koitetaan saada palat liikenteeseen. Päästäänkö sieltä läpi? Tässä saattaa olla punaisten iskupaikka. Miten käy? Kaleton on ollut kisan jäljessä, mutta nyt tässä palapelin kohdalla näyttää hyvältä. Ainakin heimo tekee ai Heikkilä otelipsu, ei saa palasta liikenteeseen. Loppuuko siellä voimat? Onko Torrido jumissa? Mikä on siellä tilanne? Siellä molemmissa heimoissa puuskutetaan. Kilpailu on todella kova. Matka on ollut raskas. Nyt pitäisi vielä löytää sieltä aivoista jotain, jolla pelata tätä peliä. Nyt vaikuttaa hyvältä. Kaletonin kannalta he ovat löytäneet aukon. Ja näin Kaleton voittaa! Kaleton tulee rinnalle ja ohi. Kaleton oli jo jäänyt hieman jälkeen, mutta niin sieltä rynnistettiin rinnalle ja ohi. Torridon puolella ollaan ihmeissä. Mitä tapahtui palasten kanssa? Olipahan raivokas kamppailu uusilla kokoonpanoilla. Kisa eteni hyvin tasaisesti, mutta lopussa punaisen joukkueen palaset liukuivat liukkaammin. Kilpailun on voittanut Kaleton. Te voitte tulla nyt noutamaan koskemattomuuspatsaan. Onneksi olkoon. Kiitos. Torrido, te hävisitte ja se tarkoittaa sitä, että me nähdään heimoneuvostossa, jossa te äänestätte ulos yhden heimon jäsenistä. Te voitte nyt kaikki palata leireihinne ja aloittaa tutustumisen uusiin heimotovereihin. Toi, että ensinnäkin heimot sekoitettiin tässä vaiheessa. Ja vielä sitten se, että yksi lähti kotiin jo nyt ja seuraava lähtee vasta sitten seuraavassa heimoneuvostossa, niin olipahan melkoinen paukku. Ja muistakaa, nyt ollaan tässä uudessa heimossa. Eli ei ole meitä eikä teitä, eikä entisiä eikä nykyisiä, on vaan yksi heimo. Kyllä. Ja sen nimi on On aika jännä fiilis kyllä. Täytyy sanoa, että en kyllä olettanut sillä hetkellä, kun kävelin sen Torridon lipun kanssa sinne kisapaikalle, että sen jälkeen tapahtuisi kaikkea, mitä tässä nyt on tapahtunut. Että on semmoinen niin kuin hyvällä tavalla yllätetty olo. Ja siis sulla on vielä tuplavoittopäivä. Niin mulla oli tänään vielä tuplavoittopäivä. Vitsi, se oli varmaan kuumottava. Se oli ihan sairaan kuumottava. Se on vissiin jännitti kovasti, kun sulla niin kuin meni... Sun käsi tärisi ihan hulluna. Käsi tärisi kyllä, joo. Siis kyllä se on, sit kun sä yrität niinku sitä pientä ja sit sä tiedät, niin, ja sit kun tiedät sen koko ajan, tilanteen. mikä on panos. Niin, mikä on panos, niin. Jep.
Toi kaksintaistelu oli vielä isompi yllätys. Mä en yhtään osannut olettaa, että siinä hetkessä jonkun kisa päättyisi. Ja mä oon kyllä tosi surullinen siitä, että Dani lähti, koska me tultiin toimeen niin hyvin. Että jotenkin tuntuu, että se mun kaveri on nyt lähtenyt pois ja nyt pitää ystävystyä uusien ihmisten kanssa. Mutta sitten taas samaan aikaan tosi iso etu, että mä sain häneltä ton kolikon. Eli siis loppujen lopuksi mun pelin kannalta niin tosi hyvä asia. Saithan sä sen Danin kolikon? Sain Danin kolikon. Siis mä olin, tiedätkö, niin se tuli niin yllättäen se, että eihän se nyt tässä, toivottavasti se on antanut sen jo. Se antoi sen ennen. Siis se oli täydellinen ajatus. Täydellinen ajatus. Joo. Aivan mahtava uutinen oli kuulla Tuulilta se, että se oli saanut Danin kolikon. Kukaan ei ole huomannut sitä missään vaiheessa. Eli tää tarkoittaa nyt sitä, että Tuulilla on 2 kolikkoa, minulla on 1 kolikko. Eli meillä 2 on yhteensä 3 kolikkoa, joka tarkoittaa yhtä koskemattomuutta. Mun mielestä niin kuin meidän kannattaa pitää yhtä ihan niin kuin loppuun asti. Kyllä. Koska kyllä. Mun mielestä ei meidän ole mitään järkeä kääntyä toisemme vastaan, koska me luotetaan toisiimme. Pidetään toistemme puolia. Pidetään. Hyvä. No oh my god! Tällä hetkellä mulle luotettavin ihminen on ehdottomasti Lauri ja koetaan siis saada meidän kaksikkoon vielä mukaan lisää jengiä, niin voidaan pelastaa omat perseemme, koska tällä hetkellä kuitenkin tilanne on se, että me ollaan vaan 2 vikaa OG-kaletonilaista ja on 4 uutta ihmistä, niin pitää vähän yrittää juonia täällä jotain, että pääsisi tonne yksilövaiheeseen saakka. Näin Tornidon kapteenina haluaisin toivottaa vieraat lämpimästi tervetulleeksi. Jopa uudet jäsenet. Niin, joo, ei vieraat, joo, vaan uudet heimon jäsenet, joo. Mä oon ainakin henkilökohtaisesti erittäin tyytyväinen tähän heimoon. Täytyy sanoa, että nyt kun mä heimoa katselen, mä oon todella tyytyväinen. Että niin kuin meidän puolelta mä halusin ehdottomasti Paulin ja toisesta heimosta Vikin ja Helmerin. Että mulla kävi aika hyvä tuuri. Kiitos Eija, kun valitsit meidät. Hyvän tiimin kasassa. Ihan kun pidit mut täällä. Niin, tää on ihana heimo, mutta itsehän mä teet valitsin. Tälle meidän kuusikolle, millä me nyt sitten ollaan suunnitteilla mennä tonne top 6, niin tää oli ihan hyvä käänne ja ihan hyvä uusi jako. Meillähän on ihan täydellinen tilanne. Niin, paitsi jos te heitätte kaikki pihalle. Paitsi jos te meinaatte kaikki ja heittää mut pihalle. Ei meitä tässä. Tää oli niinku, eikö sä ollut edes puuttumista? No toistaiseksi mä haluaisin uskoa, että mulla on vielä niin kuin ihan ok tilanne. Että mulla on onneksi se, että mulla on jo valmiina sovittuna liitto Bean, Vikin ja Helmerin kanssa. Et siinä mielessä mä sain niin kuin hengittää, että ei tarvii mitenkään alkaa panikoimaan vielä. Paula on ihan super, siis se on oikeasti ihan sairaan ihana tyyppi. Joo, varmasti. Liiankin Eijakin. Nyt jompikumpi niistä. Niin. Nyt vaan sit sormet risti, että Heikki ja Eve hoitaa niin. itsensä läpi tuolta toiselta puolelta. Niin. Kyllä ne hoitaa. Mulla on annettu amuletti. Okei. Mä löysin sen. Sitten meillä on 3 kolikkoa, eli 1 amuletti siitäkin vielä. Voidaan seivaa meidän jengiä. Jos nyt tuntuu jotenkin, että jos sä backstabbaat meitä, niin valitte siitä oikein henkilö. En mä. Mua teette tästä mulle. Ei tiedä. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymisen saakka. No, vitsi. Mä olin kyllä niin lähes kotiin. Vähän tyhjä olo, mutta taas tulla täältä näin niinku sille takavasemmat, sille hiipivä tiikeri piilotettu Dani-käärmän meiningillä, niin sekin voi olla ihan jees. Mun mielestä kaksintaistelut on oikeesti aika jees, tuo on tulos tai ulos. Ei bullshittia, ei vikinää, ei vinkumista. Mä hävisin, ei mitään adieu ja sorno. Vähän kuin entisaikaa ottaa. 2 äijää pistoolit ja 3 askelta ja pow! Ei parane. Se hyvin se sieltä tuli esiin tuolta merestä, kun toi on niin kirkas toi vesi.
Ajattele, jos toi tunnapiko. Oh my god! Siis oltiin äsken katsomassa merisiile, jonka päälle melkein istuin berberilleni tuolla rannassa. Ja sitten yhtäkkiä katon oikealle, niin Dani tulee. Hey, what the fuck is going on? Mä luulen, että meitä on täällä aina 2 kerrallaan ja sitten me mennään 2 taisteluun ja taisteluun. Nyt meitä on täällä 3. Taas on pelisäännöt muuttunut, missä mennään, en tiedä. Jumala ei ole auttanut. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Hävisin Jonionille kaksinkamppailussa. Kaksinkamppailussa? Joo. Täällä on kaksintaisteluita. Joo. Ja sitten aina se kumpi voittaa, niin pääsee jatkamaan. Ja sitten me ollaan päätetty, että se kuka tänne ja viimeisenä pääsee sitten siihen yhdistyneeseen heimoon. Onks muunkin kaksintaistelu? Tässä meillä on 3 taistelu. Meillä on 3 taistelu. 3 ottelua. Tää on jännä tää tilannetta ja muun takia, kun Dani tuli nyt tänne, kun ei yhtään tiedä, mitä tässä tapahtuu. Me odotetaan jännityksiä, tää on ihan kiva, kun tässä on tämmöisiä käänteitä, että tää on sille itsestäänselvyytenä meidän asiat koko aika. Mutta eikö tää ihan kiva tää meidän maja täällä? Niin, mennään katsomaan majaa. Joo. Ja sitten täällä on tosi kivat niinku maisemat. Paikka näyttää erittäin vehreältä Karibian maiselta. Vähän kuin olisi jostain Pirates of the Caribbean leffassa. Puuttuu vaan ne kultakolikot. Ruoka onkin sitten seuraava asia, että sitä ei sitten oikein ole. Tää on meidän niinku häviäjien saaren niinku kohtalo, että vaikka tää on kaunis ja ihana meri, niin täällä ei ole ruokaa. Saaren ruokatilanne kuulostaa huolestuttavalta. Kaikki on syöty, Lehtosen poika on nälkäinen. Tää varmaan alkaa syömään sanoja. Mä just tuossa sanoin Paulille, että toivottavasti meillä ei mitään tämmöisiä niin tappion tuojia, että kun te olette täällä surffannut voitosta voittoon, niin me 3 tullaan tähän, se on yhtä alamäkeä seuraava. Mä oon nyt aivan paskat housussa noista heimojaoista, täytyy myöntää. Me ollaan niin läheltä yhdistymistä, että joillain saattaa olla semmonen fiilis, että vahvoja pois. Toisaalta mulla on se oljenkorsi, että me hävittiin toi viime peli ja mä luulen, että me myös halutaan voittaa seuraavat pelit. Se voisi olla minun pelastus. Mitä sä oot ajatellut tulevasta äänestyksestä? Mun mielestä ei, kun se on kuitenkin heikoin, niin sitten jos olla siellä viimeiseen kisaan vähän vahvempi kuin viimeistä porukkaa. En tiedä sanoiko Viki oikean mielipiteensä, mutta oli sillä, että ei. Ja pitäisi pudottaa, että se on nyt heikoin tässä skaba-mielessä ja tällainen. Ja sehän tarkoittaa sitä, että mun pitäisi tehdä tämmönen niinku äitimurha. Mulla on tosi vaikea tilanne tässä jotenkin. Mä haluan koittaa jotenkin pestä eteenpäin. Kyllä. Sä voit laittaa sen 4-3 piikkiin. Mä tunnen, että mua jännittää tosi paljon nyt tää. Mä en pysty olla ihan oma itteni, koska nämä on niin lähellä nämä vakavat päätökset. Ja mulla takaraivossa se, että mun saattaa pettää liittolaisia päällimmäisinä. Ei ja ehkä. Mikäs teillä on ton kalastuksen politiikka? Teillä on verkot vesillä siellä ja... Mehän voitais käydä kattoo 2 vaikka. Joo. Että onko sinne tullut jotain? Joo. Käydä kattoo. Paulinkaan meillä on aika paljon samanlaisia piirteitä, voisi sanoa. Että kummatkin tykkää tosi paljon liikkua luonnossa. Vähän semmoista seikkailuhenkisyyttä, että kova kilpailija myöskin, niin kuin minäkin. Se on vähän kaksiteräinen miakka, että ollaan uhka muille, sanotaan näin. Se on oikeastaan niin kuin yllättänyt, kuinka nopeasti tulee näin niin kuin läheiseksi ihmisten kanssa täällä. Joo. Et ihan parissa päivässä, niin me ollaan ainakin tuolla jo aika henkeviä juteltu ja tiiviä keskusteluja ollut. Se on ollut ihan kiva. Samat sanat. Onko se mahdollista? Joo. Et kun toi Paul ja Helmeri, nehän tulee tosi hyvin juttuun. Niin. Et onko se mahdollista, että Helmeri saattaisi yrittää silleen, että mut potkittaisi? Ei. Paul on varmaan aika iso vastus sillä. Niin. Mutta mä sitten huomasin, että saman tien Paul niin lähestyi. Mä tiedän, että Viki, Helmeri ja Bea, niin vaikka kuinka mä olisin nyt jotenkin osa niiden liittoa, mutta ne on kuitenkin päivästä 1 asti ollut yhdessä liitossa, niin kyllähän mä silleen oon vähän ulkopuolinen. Mä ihan täysin uskalla silleen rentoutua. Eikö teillä ole amuletti? Siis meillä on ollut se etsintä kyllä, tai Niin se vihje. tuli vihje, mutta Joo, sama. ei ole siis löytynyt. Meille ei ole löytynyt. Okei, no siis meiltä löysi Viki sen. Ai jaa. Viki löysi. Interesting. Ja se oli amuletti. Joo, se oli amuletti.
No siis se, mikä oli hämmentävää, mutta tietenkin meidän kannalta mahtavaa, on se, että noi Kaletonin tyypit heti niin kuin suolsi ulos kaikki tietonsa. Kenellä on kolikoita, kenellä on amuletteja, kuka on johdossa. Sitten mä mietin ihan silleen, että miksi te kerrotte meille tämän kaiken? Ei tää ole pelillisesti millään tavalla järkevää, mutta iloisena me siinä kuunneltiin ja sitten Even kanssa vinkattiin silmää siinä. Ja kiitos näistä infoista. No kun siellä on se 2 amulettia, kun meiltä ei löytänyt kukaan sitä. Niin. Eli siellä on just tavallaan Viki löytää toisen. Niin, älä! Tupla-amuletti. Joo, täällähän on nyt mulle uusia heimolaisia, sitten Lauri ja Tuuli. Kyllä mä tuun varmasti täällä viihtymään, plus sitten, että meitähän on nyt ylivoima. Kun Jonion voitti Danin siinä kaksintaistelussa, niin et sinänsä ihan hyvä tilanne, mutta tässä saattaa kyllä vielä muuttua nämä kuviot, että ei se ole niin yksiselitteistä, että nyt meitä on enemmän ja heitä on vaan 2. Et katsotaan, miten tää tästä etenee. No. Kiva, kun valitsit mut. No totta kai. Ihan mahtavaa. Mä mietin silloin alusta asti, että olisi ollut kiva päästä niinku samaa. Todellakin. Niin nyt tää on ihanaa, että me päästään. Niin. Se oli niin luontevaa, että kuinka helposti sitä synkkaa jonkun kanssa. Niin, jep. Pitäisikö nyt tietää, niin kun noin tulee, niin jotakin? Joo. Kenen kanssa olet ollut liitossa? No tietenkin Tuulin. Siis. Okei, teillä on. No niin, Joo. loistavaa. Mulla on Heikin kanssa hyvät välit. Ja nyt on tosi hyvä, jos me tehdään sitten vielä 4 siitä. Tai jopa 5. Mutta ainakin 4. Tuuli ja Heikki. Niin. Sounds good. Mä ajattelin jatkaa samalla taktiikalla, millä mä oon tuolla edellisessä heimossakin luonut hyvät ihmissuhteet vähän niin kuin jokaiseen. Et silloin saan yhteyden kaikkiin ja ehkä sitten tiedän myöskin, että mitä heimossa tapahtuu. Ja luultavasti en ole silloin ainakaan ihan ensimmäisenä siinä listalla, ketä oltaisiin äänestämässä pois. No kellä on koskemattomuus sinulle? No me ei tiedetä vielä, Oikeasti? koska kukaan ei ole löytänyt sitä tai ainakaan kukaan ei ole kertonut, että olisi löytänyt. Joo. Siellä on se sun kulmapaikka olisi vapaa. Se oli Heikin paikka se kulma. Mä otan suoraan tästä. Se, jos tulee tappelu. Katot. Nämä on kaikki ihania tyyppejä ja jotenkin mä oon nyt niin onnellinen. Nyt on semmoinen niin kuin uusi alku. Vaikka tosin hudotetaan joku, mutta me ei ole tosiaan ehditty vielä yhtään oikein juttelemaan vielä siitä, että kuka sitten tippuisi. Niin. Et jos te olisitte tänään tuolla porukalla joutunut heimoneuvostoon, niin oliko teillä jo valittu? Joo, Dani olisi lähtenyt Niin just, silloinkin. Joo. Oliko teillä liittoja tuolla ihan selkeitä niin kuin heimossa? No kyllä siellä Lauri oli siinä Helmerin kanssa aika hyvää pataa ja sitten me ollaan Pean kanssa jonkun sortin liitossa oltu. Okei. Se olisi tylsää, että jos se menisi niin, että nämä 3 pitää yhtä ja sitten tulisi 1 siihen jommalta kummalta. Mä voisin ihan hyvin tehdä Vikinkaan liiton, että ei mua niin kuin haittaisi. Mietin vaan jatkoa, että olisi kiva, jos niin kuin esimerkiksi me oltaisiin jatkossa. Että ei siellä olisi pelkästään noita urheilijoita ja näitä. No Paulihan on aika kovaa ainakin varmasti siellä yksilö. Niin on, ja Helmeri. Ja Heikki. Kyllä. Nämä kaikki. Ja niin Eve ja... Joo, ja Eve nimenomaan, joo. Kaikki muut paitsi me. Niin, mutta meidän pitää yhtä, että me ollaan jatkossa. No mä en tiedä, onko varsinaisia liittoja, mutta sen verran mitä mä oon tuossa nyt jutellut noittenkaan, niin ei musta ainakaan tunnu siltä, että mua oltaisiin vielä äänestämässä pois. Et mulla on just se etu, että mä en ole niin vahva uhka sit kuitenkaan jatkossa ehkä kilpailuissa. Että jos ne ymmärtää sen, niin ehkä mä sit pysyn vielä mukana. Arkku puun juuressa. Oi. Mitäs siellä on? Täällähän on tutun näköistä postia. Mitäs siellä on? Kutsu 2 taisteluun. Areena odottaa 2 kilpailijaa. Viimeksi saapunut on tällä kertaa turvassa, sillä hänellä on tuore 2 taistelu takanaan. Eli me mennään 2 Me mennään 2 taisteluun. Joo. Valtakunnassa alkaa sota, mutta Lehtosen poika ei tänään ole sodi. Susa ja Arni lähtee nyt 2 taisteluun ja toinen jatkaa leirillä ja toinen lähtee pois tästä kilpailusta niin sanotusti. Jännittääkö sua jännittää? Eikö se ole jännää? On, tosi jännää. Joo. Musta Susanna on vaan ihana ihminen, musta tuntuu ihan kauhealta taistella Susannaa vastaan, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että mulla on ihan hyvät mahikset. Nyt se on vähän sitkin, että mikä tehtävä meillä tuolla odottaa, että kumman vahvuudet pääsee esille, mutta mä tuun antamaan kaikki niitä ja tuun sillä todennäköisesti toivottavasti hurmaamaan koko peliareenan.
Tervetuloa Susanna ja Aarni. Kiitos. Teillä on nyt edessänne kaksintaistelu. Hävinneen matka selviytyssä päättyy lopullisesti, kun taas voittajalla on yhä mahdollisuus palata mukaan kilpailuun heimojen yhdistyessä. Aarni, miltä tuntuu lähteä kisaamaan Susannaa vastaan? No jännittävältä. Meillä on ollut tosi mahtavat pari päivää tuolla, vaikka näännyttiinkin melkein kuoliaaksi, mutta meillä on ollut tosi hyvä meininki, niin jännittää olla Susannaa vastaan. Onks voimia jäljellä kuitenkin kisaan? Totta kai! Tänne on tullut kisaamaan ja selviytymään. Perkule. Näinhän se on. Susanna, tää on sulle jo tuttu tilanne, niin miten sä näet, onko Aarni paha vastus? Aarni on paha vastus, joo. Kyllä mun mielestä on. Kyllä mua jännittää tosi kovasti. Katsotaan miten käy. Kaksintaistelu on nimeltään Vierivät kivet ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan tehtävänä on vierittää 4 palloa puisella tasolla oleviin koloihin. Voittaja on se, joka saa ensimmäisenä pallot paikoilleen. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Aloitetaan kaksintaistelu. Ottakaa paikkanne peliareenalla. Kaksintaistelu on valmis alkamaan. Susanna vastaan Aarni. Häviäjän matka päättyy lopullisesti selviytyissä. Susanna, ootko valmis? Kyllä. Aarni? Kyllä. Hyvä. Kaksintaistelu alkaa nyt. Tehtävänä siis saada 4 palloa tuonne puiselle alustalle noihin koloihin. Tää heti tipahtaa sieltä pallohiekkaan. Silloin se pitää käydä hakemassa takaisin ja jatkaa suoritusta. Susannalla käy ihan sama homma. Tässä tietysti alussa vähän totutellaan. Nyt Aarni lähtee huomattavasti varovaisemmin ja saako hän sieltä mustan pallon jo johonkin koloon. Aarni pelaa mustilla palloilla, Susanna valkoisilla. Näin Aarni saa ensimmäisen paikoilleen. Sieltä löytyy heti ote. Susanna, Susannalla vierii palloja toistamiseen ulos laudalta. Aarni on saanut paremman otteen tässä kohtaa. Hän tavoittelee sieltä reunimmaista paikkaa ja siellä meinaa lähteä jo valmiina oleva pallo pois paikoiltaan, mutta pysyy. Ja näin Aarni on saanut 2 palloa paikoilleen. Susannan pitää nyt kiriä. Susanna keskittyy, nyt mennään selvästi rauhallisemmin. Aarnilla 3. pallo vierimässä kohti tasoa. Siellä havitellaan sitä. Ja Susanna saa myös ensimmäisen pallon. Siellä havitellaan sitä reunapaikkaa ja näin se vaan pysähtyy. Katsotaan kumpi tässä pitää hermonsa kasassa. Aarnin 4. pallo, se vierii ohi sieltä kolosta. Susanna liikkuu varovaisesti siellä toisen pallonsa kanssa. Aarni havittelee keskustaa. Ai, siinä käy jo lähellä, mutta ei pysähdy. Siellä se on. Aarni saa 4 palloa paikoilleen. Aarni voittaa. Mä oon tullut taistelemaan, mä taistelin, tän mä voitin. Mä lähden kohti seuraavaa kaksintaistelua odottamaan tonne saarelle. Aarni on voittanut kaksintaistelun. Kiitos, Roto. Onneksi olkoon, Aarni. Kiitos. Sä oot voittanut kaksintaistelun ja jatkat kamppailua hylättyjen saarella. Susanna, sä hävisit ja se tarkoittaa sitä, että sun matka selviytyssä on tullut lopullisesti päätökseen. Tuo huivisi. Sinun on nyt poistuttava. Totta kai harmitti. Harmittaa, kun joudun lähtemään täältä saarelta, mutta kiva kumminkin, että se oli Aarni, joka voitti mut. Se olisi harmittanut, jos se oli joku muu. Aarni, sä voit nyt palata leiriisi ja me nähdään, kun on seuraavan kaksintaistelun aika. Selvä. Kiitos. Lahjoita kolikkosi hylättyjen saaren kilpailijalle. No tietenkin Aarnille. Se oli ihan selviö. Nähdäänkö mä ihan uunetut? Ei ihan. Ai niin sä teit tämän. Mulla on bambu. Meillä on ollut tänään aika lunkipäivää, että me ei ole tehty oikein mitään. Pakolliset ruoan laittamiset ja puitten hakemiset ja... Kyllä tässä kun tunnin jynssää, niin varmasti tulee puhosta. Niin.
totta kai se on suurin syy varmaan siihen, miksi tänään on ollut aika vaisumeininki, just se, että mennään heimoneuvostoon illalla ja ehkä on vähän semmoinen huono fiilis. Mutta sitten on yritetty kuitenkin pitää semmoista niinku, tavallaan hyvää meininkiä yllä ja oltu yhdessä paljon ja semmoista. Onhan se Paulin nimi vissiin ollut aika tossa vissiin esillä. Niin, kyllähän Paul on, niin kuin, sehän on ihana tyyppi, mutta onhan se kova kilpailija. Ja sitten jos se pääsee yhdistymiseen, niin se on tosi kova siellä ja sitä on tosi vaikea voittaa siellä. Me puhuttiin siitä, että pitäisi varmaan noita vahvempia ruveta äänestämään pois ja mä tietysti sitten ehdotin Helmeriä, mutta sitten taas tämä toisen heimon tyypit, kun tuli tänne, niin heillä on niin tiivis kuitenkin tämä 3 ryhmä, että he ei sitten taas mielellään Helmeriä lähde äänestämään, että kyllä sitten melkein siihen Pauliin on niinku pakko mennä niinku siihen sitten heidän mukaan. Tiedätkö, että tosi läheisiä Pauliin. Joo, ei se kivalta tunnu. Mutta eihän sille sitten voi, jos enemmistö on sitä mieltä. Niin. Kyllä mulla on myös vähän sellainen niin kuin ristiriitainen fiilis, että mä tiedän, että se on osa tätä peliä. Että jotenkin tällä hetkellä on sellaisissa tilanteissa, että pitää katsoa niin kuin Pauliin ja Eijaa silmiin ja siis valehdella ja olla, että joo, että kaikki on hyvin, vaikka tietää, että ne lähtee tästä seuraavana himaan. Voi kuikuilla tässä. Tänään pitäisi sitten joku äänestää pois ja siinä on varmaan 2, että halutaanko me pärjätä seuraavassa kilpailussa tosi hyvin, mikä tarkoittaisi, että sitten äänestettäisiin Eija pois, vai halutaanko me iso kilpailija pois ja iso uhka pois, silloin me äänestettäisiin sitten Paul. Siinä on vielä vähän paine pallotellaan kuitenkin, ettei se nyt ole ihan lopullista vielä. Jompikumpi se teistä on kuitenkin. Joo, semmoista. Kumpaa se on nyt sitten Kallella? Ehkä se on tällä hetkellä ehkä vähän enemmän suhun päin Kallella. Okei. Mä koitan ehkä kuitenkin olla sillain olematta liian aggressiivinen tässä vaiheessa, koska mua saatetaan pitää jo uhkana jo valmiiksi. Niin jos mä lähden tosi voimakkaasti pelaamaan ja ajamaan jonkun ulos äänestämistä, niin se ei välttämättä ole hyvä. Haluaisit sä mut pois? No en mä haluaisi ketään pois. Mä lähden nyt kalaan. Jos sä voit vielä vaikuttaa asiaan, niin vaikuta. Joo. Sitten vaan toivotaan parasta. Katsotaan miten käy. Kyllä. Näillä mennään. Joo. Mulla on kyllä niinku muodostunut jo tässä ihan niinku näiden tuntien aikana, mitä täällä on ollut, niin aika vahvat tunnesideet. Et se on jännä täällä, että siis ihmisiin tutustuu tosi nopeasti ja sitten kun ollaan tässä samassa tilanteessa kaikki, jaetaan ne samat kokemukset, niin aika nopeasti niinku kiintyy kanssaeläjiin. Että kyllä ei se kiva ole äänestää täältä niinku pois, vaikka olisi muutaman päivän vasta tuntenut. Ajan. Katsotaan, jos kerkeis vielä grillaan. Oho, aika moisi. Yeah. Siinä on rumakala. Se on se kivikala. Se on nimittäin myrkyllinen, jos sen päälle astuu, niin siitä kuolee. Tää? Joo. Mä en muista, että oliko siellä niinku noin eväät ja noin, mutta silloin kun mä olin joskus kokemuskurssin, niin... Ei kivaa. Joo, se kiveltä ainakin näyttää. No niin, kyllä. Tää peli on aika yllättävää. Eilen mulla oli ihan maailman paras fiilis ja tuntui, että kaikki on mun ystäviä. Ja tänään on yhtäkkiä niin kuin tuolla hyviä tyyppejä, mutta sitten ei ole semmoista samaa kontaktia niiden kanssa. Ja tavallaan mä tiedän, että se johtuu vaan ja ainoastaan tästä pelistä, että meillä on erilaisia piirteitä ja erilaisia vahvuuksia. Ja tällä hetkellä mun vahvuudet on semmosia vähän vaakalaudalla vaarallisia vahvuuksia. Se oli sanonut, että hän niin tietää, että se on joko hän tai ei. Sitten se oli vissiin tuossa äsken sanonut Helmerille, että jos pystyt vaikuttaa jotenkin siihen, että ei äänestettäisi häntä. Niin, ei. Mutta Mitä takia mulla on? No, mä tehnyt yrityksiä pelastaa oman nahkani. Mä oon etsinyt vihjeen takana olevaa amulettia tai kolikkoja aika vahvasti tuossa aamulla. Ja Eijankin kanssa ollaan yhdessä koitettu löytää. Että jos me saatais Eijan kanssa amuletti, se tietysti pelastaisi tämän homman. Sä et saanut siis mitään uutta vihjeä? Kumpaan ne aikoo äänestää? Oot sä puhunut niinku kimpassa yhtään niiden kanssa, kun en mä kehtaa sillä itse ainakaan ottaa sitä kimpassa? Ei siinä oikein pysty. Tää on henkisesti aika rankempaa, mitä mä olisin luullut. Mä voisin äänestää ketään muuta, vaan ihan silleen, että ei tuntuisi missään tällä hetkellä. Mutta Paul ottaa kyllä kaikista kovimmille.
hän olisi saanut valita sua, sä olisit voittanut sen Daniin. Ei se ollut sun vika. Älä mieti sitä. Sä pelasit sydämellä, se on oikein. Ihan hirveet. Varmaan suurella todennäköisyydellä hyvin valitettavasti äänestän Eijaa. Täysin tahtoani vasten ja täysin moraaliani vastaan. Ei mennä ettiin nyt se vielä, se on tosiasta. Haetaan nyt se sieltä. Niin. Ei luovuteta vielä. Ei. Niin, nyt kato. No niin, ketään. Mä oon toivonut, että tää ei kostaudu vielä jossain vaiheessa. Jos kostautuu, niin sitten tääkin. Sitten käy niin. Tuleva heimoneuvosto tulee olemaan aika raju, ihan varmasti, koska jos me tullaan Paul pudottaa, Paulista niin kuin huokuu se, että kuinka paljon hän haluaa olla täällä ja kuinka paljon hän tulee harmittaa, jos putoo. Toisaalta, jos me äänestetään Eija, niin harmittaa myös senkin puolesta. Ja sitten vielä, kun Shirley on hyvää pataa ollut jo pitkään näiden kummankin kanssa, niin hänenkin puolestaan, niin veikkaan, että tunteikkain äänestys tulee tänään olemaan tähän mennessä. Iltaa, Torrido. Iltaa. Te istutte täällä nyt ensimmäistä kertaa uudella kokoonpanolla. 3 vanhaa torridolaista ja 3 Kaletonin puolelta. Tosin tänä iltana 1 teistä lähtee kotiin. Bea, kerro millaista oli muuttaa uuteen leiriin. Mielestäni oli tosi kivaa. Se on erilainen se paikka, tietenkin toi ranta ja vähän enemmän metikköä, mutta jotenkin ehkä parempi fiilis siellä ollut kuitenkin. Shirley, oot sä päässyt jyvälle jo näistä vanhasta kaletonilaisesta, eli siis Beasta, Helmeristä ja Vikistä? No kyllähän mä jonkun verran. Kyllä ne on kaikki ihan superkivoja tyyppejä ja jotenkin soluttautunut hyvin. Soluttautunut hyvin? Mukautunut, liittynyt meidän perheeseen. Miten se nyt sanoisi? Että kyllä ne on niinku kotiutunut ihan superhyvin meidän saarelle ja jotenkin tuntuu jännästi, että ihan kun ne olisi ollut siellä vähän niin kuin aina. Koet sä, että sä pystyt luottamaan näihin vanhoihin vihollisiin? Kyllä mä ajattelen, että mä pystyn niihin luottamaan, mutta sitten siinä on aina se pieni 5%, joka on aina vähän varuillaan. Eija, sulla on kuitenkin tästä porukasta eniten elämänkokemusta ja sen mukanaan tuomaan viisautta, niin koet sä johtavasti tätä heimoa? No en mä koe sillä tavalla. Kyllä musta tuntuu, että me ollaan edelleen aika demokraattinen porukka. Että kaikki voi päättää asioita ja kukaan ei päätä itekseen tai yksinään. Että aina kysytään vähän mielipidettä ja mennään sen mukaan. No kuka on sun mielestä paras ihmisten kanssa? Kenellä on valtaa muihin ihmisiin? No varmaan Viki. Millä perusteella? No, Viki on tommonen mukava mies ja tulee kaikkien kanssa toimeen. Ja varmaan sen tähden on helppo kuunnella. Mitä Viki on tästä mieltä? Onko se näin? No sehän on kiva kuulla, että ihmiset piettää mua mukavana miehenä. Että kiva vaan, jos oma sana ja ääni menee perille asti. Se on hyvä homma. Helmeri, onko Eijalla jotain semmoisia taitoja ja ominaisuuksia, mistä on selkeästi hyötyä teidän heimolle? Mun mielestä Eija on silleen todella rauhallinen ja tuo ehkä sitä rauhaa meille. Ja ehkä vähän semmoista äitihenkeä vähän voisi sanoa tälleen näin. Että se on ehkä se niin kuin lisämauste, mitä Eija meille tuo. Onko siitä hyötyä kisoissa? No kisoissa totta kai aina tarvitaan rauhallisuutta. Ja mun mielestä toi kisa, mitä me käytiin, niin kyllä siinä oli niin kuin hyvä koordinaatio kaikilla ja kommunikointi ja kaikki. Että kyllä mä väittäisin, että niin kuin siitä rauhallisuudesta on hyötyä myös kisoissa. Mites Paul, koet sä olevassa tärkeä teidän heimon pärjäämisen kannalta? Joo, kyllä mä koen. Kyllä mä tuon siellä kisoissa vähän voimaa ja ketteryyttä ja sitten tuon leirissä kalahommia ja hedelmien leikkausta ja vaikka mitä. Miten sä itse koet tuon heimojen sekoituksen? Minkälainen se oli sun kannalta? No, oli se aika jännittävä paikka. Pisti palaset aika uusiksi. Mutta kyllä mä koen, että meillä on hyvä, vahva heimo tässä.
Viki, te hävisitte koskemattomuuskilpailun, niin mitä sä luulet, että miten teidän heimo tulee pärjään tästä eteenpäin? No kyllä meidän pitää pieni step up tehdä tuohon edelliseen peliin ja pyrkiä nyt vaan sitten päästä takaisin voittojen tielle. Nämä kaikki 3 muuta on tottunut voittamaan tässä alkukisaan, niin toivotaan, että pystytään pääsee samalle tasolle kuin he. Minkälaiset kisajat sun mielestä on kaikista tärkeimpiä teille? No, sehän riippuu ihan tietenkin kilpailusta, mutta kyllä varmasti hyväkuntoisia tyyppejä tarvitaan skaboissa ja tietenkin se, että pystyy haastamaan sitten vastustajaheimoa mahdollisimman hyvin. Bea, mitkä asiat sä laitat etusijalle tän illan äänestyksessä? Mä luulen, että ehkä ollaan yhdessä tavallaan tämän vähän niin kuin enemmistön mukana tässä asiassa. Ja pidetään semmoinen vahva ja semmoinen rauhallinen ja toivotaan, että sillä mennään eteenpäin. Viki, millä perusteella sä aiot tänään äänestää? Mä äänestän sen perusteella, mitä ollaan sovittu. No niin, katsotaan sitten, mitä siellä oikein on sovittu. On aika äänestää. Ja Eija, sä pääset aloittamaan, ole hyvä. Sä tiedät hyvin, miksi mä joudun äänestämään näin. Tämä oli ihana tutustua. Eija, sä oot ihana. Kiitos kaikesta. Kiitos kaikille, käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Luetaan toinen ääni. Eija. Paulilla 1 ääni ja Eijalla 1 ääni. Luetaan kolmas ääni. Paul. Paulilla 2 ääntä, Eijalla 1. Luetaan 4 ääni. Paul. Paul, sulla on 3 ääntä. Se tarkoittaa sitä, että jos sä saat vielä 1 äänen, niin sun matka päättyy. Luetaan 5 ääni.
Sinä olet 5. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Paul, Heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Vie kaikki. Tällä kokoonpanolla te jatkatte nyt matkaanne. Tulevaisuus näyttää, mihin se kantaa. Voitte nyt poistua. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymiseen saakka. No mun fiilis tällä hetkellä päällimmäisenä on pieni toivon kipinä ja seuraavana on koston himo. Kyllähän tää on vähän tämmösiä toivon rippeitä jaellaan meille, mutta kyllä mä aion tästä kynsi ja hampain pitää kiinni tästä paikasta. Sä oot tosi hyvä äijä, mutta me tehdään tällä tapaa meidän tulevaisuus pikkusen helpommaksi. Sä oot ihan super ihana tyyppi. Mutta mä tiedän, että pitkällä tähtäimellä mä en ikinä pärjäisi sulle yksilökilpailuissa.